Ystävien kesken rottis. Tiedätkö mikä on rottakuningas? Se on se, mä en nyt näe tietääkseni, mutta kuitenkin se on semmoinen, missä on vitusti rottia ja sitten ne jää kiinni niiden hännistä. Ja sit no niin hännistä kiinni, sit siinä on vaan vitusti rottia ja sitten ne kuolee siihen tai sitten ne tuli syö toisesta jotain, ei ne pääse siitä pois. Eikö se kiva melkava? Musta ainakin rottakuningas.